Espoo on lasten ja nuorten pääkaupunki, ja se on linjaus, josta meidän kannattaa olla ylpeä. Sen toteutuminen ei kuitenkaan tapahdu itsestään. Apu on vaikuttavinta silloin, kun se saadaan ajoissa. Varhainen tuki ei tarkoita vain yksittäistä palvelua, vaan ajattelutapaa, jossa huoliin tartutaan ennen kuin ne kasvavat suuriksi. Sitä on todellinen lapsi- ja perhemyönteinen Espoo. Koulut, varhaiskasvatus ja harrastusmahdollisuudet ovat niitä arjen yhteisöjä, joissa hyvinvointi syntyy. Laadukas opetus, riittävät aikuisresurssit ja turvallinen oppimisympäristö luovat pohjan sille, että jokainen lapsi ja nuori voi yltää parhaimpaansa. Mutta yhtä tärkeää on se, mitä tapahtuu koulupäivän ulkopuolella ja oikeastaan koko elämänkaaren aikana. Liikunta ja harrastaminen ovat tutkitusti yksi tehokkaimmista tavoista tukea hyvinvointia. Ei vain lapsilla ja nuorilla, vaan myös työikäisillä ja ikäihmisillä. Liike ei ole vain fyysistä toimintaa, vaan myös yhteisöllisyyttä, osallisuutta ja iloa. Se auttaa jaksamaan arjessa, ehkäisee sairauksia ja vahvistaa mielen hyvinvointia. Siksi Espoon on jatkettava määrätietoista työtä liikkumisen mahdollisuuksien parantamiseksi koulupäivien arkeen, lähiliikuntapaikoille, työpaikoille ja ikäystävällisiin ympäristöihin. Hyvinvointi ei synny vain liikkeestä ja levosta, vaan myös siitä, että ihmiset saa kokea ja ilmaista. Kulttuuri ja taide tukevat oppimista ja luovuutta, avaavat tilaa tunteille ja rakentavat yhteisöllisyyttä. Siksi meidän on varmistettava, että kulttuuri ja taide ovat saavutettavia kaikille. Yhteistyö hyvinvointialueen kanssa nousee avainasemaan, kun puhutaan hyvinvoinnin edistämisestä. Kun liikkumisen ja hyvinvoinnin tukeminen kulkee läpileikkaavasti palveluissa ja arjessa, saadaan aikaan todellisia tuloksia. Kunnat luovat edellytykset, lähiliikuntapaikat, kulttuuripaikat, turvalliset koulureitit ja mahdollisuudet omaehtoiseen liikkumiseen. Hyvinvointialue puolestaan tukee liikkumista ja hyvinvointia osana palveluja. Ja kun nämä toimijat tekevät yhteistyötä urheiluseurojen, järjestöjen ja yhteisöjen kanssa, syntyy kokonaisuus, joka vahvistaa asukkaiden hyvinvointia läpi elämän. Ja lopuksi, luonto on Espoon suurin hyvinvointipalvelu. Kun lähimetsä tai merenranta on saavutettavissa kävelymatkan päässä, se lisää tutkitusti terveyttä, turvallisuuden tunnetta ja elämänlaatua. Luonto kuuluu kaikille espoolaisille. Se on meidän yhteinen voimavaramme ja osa kestävää arkea. Espoo-tarina on rohkea ja tulevaisuuteen katsova. Se tarvitsee rinnalleen arjen tekoja ja oikea-aikaisia päätöksiä. Rakennetaan yhdessä Espoota, jossa jokainen lapsesta ikäihmiseen voi kasvaa, oppia, liikkua, kokea ja voida hyvin.